Anna se reppu tänne ja nouse. Anna se reppu tänne ja nouse. Reppu tänne ja nouse. Älä lyö. Ylös. Kokeile onneksi hetki. Niin katsotaan kumman läpi päivä paistaa. Ja onks semmonen saatana risti. Mäkin hartaasti toivos, että ryssä minut päästäs sinusta. Mutta ethän sinä saatana tuo ees niin lähelle tuolta. Nyt menet ja jos minä rupeet makaamaan, niin ja näin kepillä pitkin selkäs, niin että sä ikäs muistat.